Vuosikymmenet olemme palvelleet Herraamme ja vapahtajaamme taistelussa niitä vitsauksia vastaan, joita itse saatana on maan päälle asettanut. Noidat, nuo paholaisen morsiammet kautta maailman vapisevat kuullessaan nimemme ja kirkuen palavat Herran armossa jäljessämme. Tehtävämme ei kuitenkaan vielä ole valmis. Saatanan kätyrit keräävät voimiaan ja levittävät varjoa, joka pyrkii tukahduttamaan Herramme valon alleen. Vielä kerran vapahtajamme kutsuu Herramme valittuja, pyhiä miehiä ja naisia taisteluun pimeyden voimia vastaan. Lähtekää siis yhdessä matkaan, levittääksenne Herramme siunausta kautta suuren ja mahtavan valtakunnan. Teidän kauttanne hänen katseensa alla ei yksikään voi piiloutua. Menkää siis ja tehkää hyvin.